No niin, Suomi-skene part 1. Salo. Joo. Vappupäivä. Vedetään viinaa. Suomi-skeneilijöitä, tällaisia junttiurpoja, ketkä ehkä tulevat käymään joskus laserpointeissa ynnä Colorsin bileissä. Terve! Hei! Tehdään galluppi. Jätkät, te ootte kuullut täällä tällaista niinku teknomusiikkia, niin voisitteko te ehkä harkita joskus tulevanne laserpointteihin? Ei. Niin vähän niinku skene-meininkiä niinku. Kato, kun täällä on sellaista niinku... Niin, mutta mikä on skene? Joo. Mikä sun mielestä on skene? Kerro skene, mikä on skene? No skene on ainakin paljon erilaisia semmoisia. Niin, mutta mikä on niinku kuulemma teknoskene? Niin, mikä on teknoskene? Kuuluuks mä teknoskeneen? No kyllä ihan skidistä jonkun verran. Ihan skidisti, okei, joo. Siis Sillä niinku pitää olla aika laiha ja pitkä. Pitää olla laiha, pitääks pitää huumeita? No ei. Ei se on... Okei, joo. Aivan eri asia. Aivan, okei, joo. Elikkä skeneily on vaan siis... Onks skeneily vaan sellaista fiilistä, mikä sulla on niinku... Mut eiks tätä voi laskea skeneilyksi? DJ soittaa tämmöstä jumputi ja jätkät skeneilee täällä vaan niinku mestoilla. Okei. Skenepelle. Mitä sä puhut? Mulla on skenepelle. Niin, sä ootte skenepelle kaikki.